EcoEasyn toiminnoilla voit luoda budjetin nopeasti täysin automaattisesti. Voit myös kätevästi hyödyntää yrityksesi edellisen tilikauden toteumaa budjetin pohjana. Budjetti on mahdollista laatia virallisella tuloslaskelmakaavalla tai myös vaihtoehtoisesti tilitasolla asti yrityksesi tarpeiden mukaan. Palvelustamme löytyy kattava määrä helppokäyttöisiä työkaluja, joiden avulla voit muokata budjetin tietoja nopeasti ja helposti. Voit myös helposti päivittää luomaasi valmista budjettia tilikauden aikana, muun muassa päivittämällä kirjanpidon toteumaa ohjelmiston avulla. Voit luoda uuden budjetin täysin automaattisesti EcoEasyn ennustemallin avulla tai vaikkapa yrityksesi edellisen tilikauden lukuihin peilaten. EcoEasyn budjetointityökalu on luotu käyttäjän tarpeita ajatellen. Budjetointiohjelmamme avulla laadit budjettisi vaivattomasti. Opastamme myös sinua erittäin mielellään ohjelman käytössä.